Jukurit KK-playoff-sarjan avausottelu Mikkelissä KK:lle 1-3 vierasjoukkojen Olli Salo Lumme Energian valmentajan haastattelussa. Minkälainen jälki tuosta ottelusta jäi? No, sarja on avattu ja tarkkaa pelaamista oli molempiin suuntiin ja tiukka vääntö ja ollaan tyytyväisiä, että pystyttiin siitä ottaa nyt se ensimmäinen kiinnitys. No, aina peleissä on itsellä jotain, mutta mitä saitte Jukurilta sitten pois? No, tiedetään, että Jukurit on erittäin hyvä joukkue kääntää ja pystyttiin tänään kyllä sitä, että ne ei saanut sitä omaa kääntöpeliään ehkä niin toimiin kuin he varmaan olisi halunnut ja siihen mä oon tyytyväinen. No, teillä viikonloppuna hyvin intensiivinen ja lyhyt sarja pelikanssia vastaan, niin näetkö, että KK oli tänään enemmän häröillään jo alusta asti? Kyllä varmaan kaikki me ollaan hereillä tässä kohtaa, että pelataan niin hienoista asioista ja aurinko paistaa, vaikka se nyt tänään niin paljon paistanut, mutta on kumminkin se, että en mä siihen, että pelattiin kova hyvä sarja siihen ja Jukurit sai harjoitella hyvin ja uskon, että hekin kumminkin oli valmiina siihen peliin. No, huomista kohti Sumulaaksoa ja tästä hyvä jatka. Kiitos, juuri kiitos, näin. Olli. Kiitos. Lumme-energian valmentajan haastattelussa kotijoukkueesta Olli Jokinen. Nyt on sarja avattu 0-1 vieraille. Tämän sarjan 1-3 lukemin, mutta minkälainen ottelu? No, aika tasainen peli. Tasakentällisin niin molemmilla oli omat paikkansa tehdä enemmänkin yksi maali. Me annettiin normaalia enemmän noita maalipaikkoja kahdessa erässä, mitä me viime aikoina ollaan annettu. Meillä vähän jää kaikki tekeminen vajaaksi. Ehkä siinä oli sitä KK-hyvyyttäkin sitten mukana ja muuta. Nyt tiedetään sitten, että millä tasolla KK pelaa ja nyt jatketaan sitten huomiseen, että paljon jäi vajaaksi ja paljon jäi piippuun kyllä. Ja en tiedä sitten, oliko se, vaikka tässä nyt ollaan koko ajan hoettu sitä, että nämä on ihan samanlaisia peliä kuin runkosarjapelit ja muuta, tai jatkumoa sille, mutta meidänkin kopissa on kumminkin aika monta pelaajaa, jotka aikaa kertaa näitä pääsee haistelemaan niin sanotusti, niin kyllä sellainen pieni hermostuneisuus näkyy niin tuossa syöttämisessä ja syöttämisen laadussa. Ja nimenomaan sellaiset jutut jäi vähän uupuun, että minkä takia me ollaan tähän pisteeseen päästy. Yritetään huomenna saada niitä näkyviin sitten. No, kollegalta äsken tuossa kysyin, mutta että KK pelasi viikonloppuna tiiviin sarjan, niin näetkö, että oliko KK enemmän hereillä ja valmiimpi tähän ottaa? No, en mä nyt tiedä, että sillä oli minkäännäköistä tekemistä. Että mä uskon, että KKkin olisi mielellään huilannut ja ollut pelaamatta noita, että jos ne olisi saanut valita. Että ei ole minkäännäköinen, että tuolla ei ollut mitään tekemistä tämän pelin lopputuloksen kanssa. No, sanoit, että vähän jäi vajaaksi, niin ei muuta kuin pajalle ja korjaamaan huomista kohti. No joo, että huomenna jatketaan ja oli tosi hieno ilta sille, että aika paljon oli väkeä ja molempien fanit kannusti tosi paljon ja tosi kiva mennä kyllä Kouvolaan huomenna, että näki sen playoff-fiiliksen siellä niin kuin tuossa Pelsuun vasta, että tosi fanaattiset fanit ja kannustavat ja tukevat sitä kotijoukkuetta siellä sataa lasissa, niin hieno juttu kaikille pelaajille, että pääsivät pelaamaan yleisöydessä ja nauttimaan näistä pudotuspeleistä ja niin poispäin. Varmasti huomennakin taas hieno kiekkoilta tulossa. Huomenna Kouvolassa, torstaina Mikkelissä. Sitä kohti. Kiitos.